niin voitaisiin kautta päästä tietoon, että teillä onko se, kuka sinä vetää, onko se vetää sitten sinä tässä projektissa miten? Kolme saa vaan harvemmin näkyy tuolla kerholla. Ja keskusteluilta käytyy, että mihin se mahdollisesti saatat, niin saatat siihen se internetti liittymät. Joo, Roger. Tuota niin, en ole siihen aiheessa. Viime aikoina sitä puhunut, että täytyy kysellä siltä sitten kun tuossa tapaa. Okei, kiitos näistä tiedoista. Mä ripustelen tuossa.